Sit vaan 360 no scope. Paa! Ei mut joo, mä oon vähän väsynyt ja mä aloin miettimään, että mitä mä saisin itteeni vähän pirteämmäksi. Mä oon juonut paljon kahvia, mutta eihän siitä tule kuin paska housuun. Niin sittenhän mä keksin sen. Katsojien kauheimmat paljastukset. Joo, tosiaan tuttuun tapaan käydään läpi teidän laittamia salaisuuksia. Ja tähän väliin, jos oot vähän herkkä ihminen, suosittelen poistua tästä videosta, ettei tuu painajaisia. Niin, voi sua. Mun nössö. Niin, kato. Mitä? Ja hei, mä oon pahoillani, jos tällä videolla on samoja asioita, mihin mä oon reagoinut aikaisemmin. Mä en tee sitä tarkoituksella, joten niinku antakaa mun olla. Mäkin oon vaan ihminen. Mut joo, hei, koitetaan saada videolle 10 000 tykkäystä. Okei, mä lupaan, jos me saadaan 10 000 tähän, niin mä juon Prime-pullon mun perseen kautta ykkösellä. Joten joo. Katselin mun puolosiskon kanssa YouTubea, löydettiin kyseenalainen kanava. No me sitten päätettiin kokeilla sitä. Tehtiin sitä melkein joka viikko, jonka jälkeen en ole enää nähnyt kyseistä tyttöä. Vieläkin ihmettelen, miten mut se ei huomannut. Sanottiin vaan, että leikittiin majaa. Mitä vittua mä just luin? Okei, eli sä harrastit sun puolosiskon kanssa seksiä. Te panitte. Te löitte kusivehkeet yhteen. Ne kätteli, näin. Ja vaikka se on sun puolisisko, sä et vaan enää ikinä nähnyt sitä. Se vaan vietiin johonkin. Missä se on? Ehkä se vietiin hoitolaitokseen, koska ne tiesi, että te ette vaan leikkinyt majaa ja näin. Joo, tää alkoi tosi hyvin. Pahin salaisuus on se, että 8-vuotiaana kaveri sanoi, että laita munakuva TikTokkiin. Ja mähän tietenkin laitoin, miksi sä et ois laittanut? Mun luokan tytöt otti näyttökuvan ja sanoi mun mutsille. Ja mua muistutetaan tosta kuvasta vieläkin. Nolottaa paljon, että ton takia en tuu saamaan naista. Toinen salaisuus on se, että mun nainen näkee harhoja ja luulee olevansa kissa, mutta mä en oo kertonut siitä eteenpäin. Okei, no tää on selvä trolli, pakosti. Sä just sanoit, että sä et saa naisystävää, ja sit sulla yhtäkkiä onkin naisystävä, joka näkee harhoja. Okei, no mut kuvitellaan, että on aito, niin tää on täydellinen esimerkki siitä, että vaikka sulla on munakuva TikTokissa, niin tästä maailmasta löytyy yksi harhainen nainen, jolla on pahoja mielenterveysongelmia, ja se silti haluaa rakentaa sun kanssa tulevaisuutta. Tää on vähän söpöä. Jahtaako sä semmos niinku laseria? Siivoot sä sen pökäleet jostain boksista? Toi on romanttista. Hei, jos siellä on joku nainen, joka luulee, että se on kissa, ota muhun yhteyttä. Laita mulle rohkeasti IG:ssä viestiä, okei? Oli 15 ja kännissä. Tapasin kivan pojan ja hän oli myös juonut. Päätin hetken mielijohteesta käydä painamassa häntä kusisen invavessan lattialla. Seuraavana päivänä sain tietää, että hän on 18-vuotias. Juttu levisi ja musta tuli helppo meidän paikkakunnalla. Tosi moni tuli sen jälkeen iskemään. Ei ollut hauskaa, mutta muutamat naurut saatiin kavereiden kanssa, kun luin pikkupoikien paskaisia pokausyrityksiä. Niin ja sitten paikkakunnalta ja 18-vuotias oli vaan saanut yläfemmoi. Äijä sai. Kui siistii. Mikä ikäinen se oli? 15 ja sä oot 18. Testaa seuraavaksi vaikka 16. Me pikkuhiljaa ylöspäin. 4. mun kaveri sanoi, että katso mitä löytyy kun googlaa XXX. Näytti sitten ja sanoi, että tiedätkö mitä on runkkaus. Se siinä sitten näytti ja runkattiin yhdessä. Tää kaveri on 2 vuotta vanhempi. Joskus 4. ja 5. tehtiin samaa. Ollaan edelleen kavereita. En tiedä onko tää kaveri homo. Kun ite en oo, niin tuntuisi vähän oudolta. Ehkä sun kaveri halus vaan tutustuttaa sut semmoseen asiaan, minkä sä oot vaan missannut. Tiesit sä, että sä voit tehdä sun munalla myös näin? Ja sä oot ollut sen jälkeen varmaan ihan, että mitä? Mä alan tekee tätä joka päivä. Mut joo, ehkä vähän outoa, että te ootte niinku kummatkin ollut samassa huoneessa, kun te ootte tehnyt näin. Ehkä silloin ei välttämättä oo ihan niinku hetero kaverisuhde kyseessä. Tai en mä tiedä kuinka moni siellä masturboi niitä kavereiden kanssa samassa huoneessa. Kyllä siellä on muutama tyyppi ihan varmasti. Tää kaikki alkoi, kun naapuriin muutti sellainen suoraan sanottuna vituttava pariskunta. Meille tuli biiffi ja päätin mennä puhkoa sen pariskunnan naisen auton renkaan samalla kun se mies oli töissä. Myöhemmin sai tietää, että nainen oli saanut soiton sairaalasta, että hänen äitinsä on sairaalassa kuolemaisillaan. Eipä tainnut ehtiä hyvästelemään äitiään. Joo, okei, tää on sairasta, mutta mä oon aina ihmetellyt, että miten naapuririidat syntyy. Jos mä näen mun naapureita, niin se on vaan semmonen kiusallinen pieni keskustelu hississä. Ulkona on vähän liukasta. Joo, niin on. Kelien pitäisi kohta helpottaa. Mut joo, en mä tiedä, ehkä se meni taksilla. Tai että jos sen oma äiti on ollut kuolemaisillaan, niin mä en usko, että se on ollut silleen, että no, auton renkaat on puhki, ei voi mitään. Joo, sori äiti.
Sä nyt kuolet sinne yksi. Joo, mä käyn sun haudalla sit, joo, nähdään. Mun pikkuserkku asuu Ranskassa ja käy välillä Suomessa. Sä tietää tänä kesänä, että hän pyörii porukoissa, jossa poltetaan röökiä, käytetään alkoholia ja hän viiltelee itteensä. Mut tää ei ollut se juttu, vaan se halusi tulla meille yökylään ja siitä tapahtui kaikenlaista. Mä puristelin sen tissejä. Oltiin 16 molemmat. Okei, eli tää sun serkku on alkanut käyttää päihteitä ja se käyttäytyy itsetuhoisesti. Ja se mitä sulle jää käteen tästä oli se, että sä pääsit puristelemaan vähän tissejä. Ihan sama joo se viiltelee tai jotain, mutta mä koskin se tissei. Joo, kumpaakin. Okei, mutta tähän mun on pakko sanoa, että pikkuserkkuu ei lasketa. Ja mä tiedän, siellä moni pettyy nyt. Miten niin ei? Väität sä sitten, että mun niinku body count on 0 vai? Jos se on sulle sukua jollain tavalla, niin ei lasketa. Siellä nyt osa pettyy pahasti, että no vittu. Meidän äiti nukkuu olohuoneessa. Se kattelee telkkaria ja laittaa kaukosäätimen tyynyn alle. Kerran eti sen tyynyn alta kaukosäädintä ja sieltä löytyi seksilelu. Tää kyseinen lelu on löytynyt useita kertoja meidän äitin sängystä tai sen läheisyydestä. Äitistä aina syyttää mua, kun löydään sen paskasti piilotetun lelun. Ai se syyttää sua siitä, että sä löysit sen. Kenen dildo täällä on taas? Tää ei oo tällä kertaa mun. Äiti, ei se on munkaan. Mulla on se, missä on se Bluetooth-yhteys ja ne LED-valot. Se on tyyli meidän pikkuveljen, okei. Ei mut joo, jos sä oot löytänyt se kerran sieltä, niin mä en menis aina uudelleen ja uudelleen kattoo sinne tyynyn alle, jos siellä on aina se dildo. Onkohan sun äiti koskaan ollut niin väsynyt, että sä oot koettanut sulkea telkkaria sillä dildolla ja käyttänyt sitä kaukosäädintä? Niinkin voi käydä. Mulla on omakohtaista kokemusta. Bro, suvus pyörit taulu vuodelta 1850 jotakin. Hintaa sillä oli kertynyt 35 000 euroa, mutta suutuin mummilleni ja myin sen 20 jollekin maalarille. Kaduttaa ihan saakelisti nyt. Siinä on varmaan ollut mummon viimeiset rahat kiinni. Oisit vielä puhkonut sen auton renkaat. Ei, tää on vielä parempi. Seuraavalla kerralla vaihda sen verenpainelääkkeet unilääkkeisiin. Ihan vittu hyvä pränkki. Testaa joskus. Piereskelen aina mun tyttöystävän naamalle öisin. Se nukkuu niin sikeesti, että se ei koskaan herää siihen. Välillä se herää, mutta ei sen jälkeen äly, että kaasut on naamalla. Ei oo koskaan maininnut mitään asiasta, enkä usko, että se on ikinä huomannut. Okei, tätä mä arvostan. Se herää aina ja sillä on niinku silmätulehdus viikosta toiseen. Sä varmaan niinku säästät koko päivän niitä piarui. Sit sä oot silleen, että kulta, oot sä hereillä? Sitten vaan katot, että kukaan ei näe. Saatana. Tapahtuuko tää joka ikinen yö? Sitten kun te ootte mennyt naimisiin ja hääyö on käyty, niin kuin hääyönä pieraset vielä yhden kerran sen naamaan, niin sun on pakko kertoa tää silleen, että hei, muuten viimeiset 20 vuotta mä oon piereskellyt sun naamaa, kun sä nukut. En mä tiedä, tää on pakosti joku fetissi. Mä olin sanomassa, että jos tää on kummallekin okei, niin ei kai siinä, mut sun tyttöystävälle tää ei välttämättä olisi niin kiva juttu. Siskolla oli lemmikkihiiriä ja mä vihasin niitä. Yhden kerran mä päätin ottaa ne mun siskon hiiret, menin ulos ja heitin ne ojaan. Mun sisko luulee, että ne karkas jollain ihmeellä sieltä häkistä. Näissä videoissa on aika toistuva teema. Tai sanotaan näin, että tällaisen profiilin mä oon luonut teistä mun katsojista. 50-60% panee niitä serkkuun. Mutta sieltä löytyy niitä, jotka ei pane niitä serkkua, mutta ne tappaa eläimiä. Joten mä en tiedä kumman puolella mä niinku olen. Okei, kommentoi alas, että ootko sä team serkku vai ootko sä team eläinten tappaja, psykopaatti. Vaikea valinta. Mulla se vähän niinku vaihtuu fiiliksen mukaan. Mut joo, hei, jos tää pitää paikkaansa, niin mene hoitoon. Mulla on R-vika. Okei, sorry. Pelkästään mun paras ystävä, tyttöystävä ja perhe tietää. On aina peitellyt sitä, enkä sanonut kavereiden kanssa sanoja, joissa on R. Se tulee mulle luonnostaan, enkä voi sille mitään. Tuntuu oudolta tulla ulos kaapista tämän asian kanssa. Olen 20-vuotias mies. Okei, no miten sä oot voinut niinku välttää sanoja, missä ei ole R-kirjainta? Oot sä sun kumppanille, että hei kulta, mä lakastan sua. Sitten joku kerta vahingossa, sä meet vaan tekee sen virheen, että sä sanot, että kulta, mä oikeesti rakastan sua. Tai pahemmassa tapauksessa, mä rakastan sua. Ja kaikki on vaan silleen, mitä helvettiä? Mun suurin salaisuus on se, että on tapaillut mun nykyisen miesystävä pikkuveliä ennen meidän suhdetta. Tavattiin ensimmäisen kerran kyseisen pikkuveljen kanssa, ja onneksi kummatkin esitti, ettei tunneta entuudestaan.
Joo, mä en tiedä miten mä itse toimisin tämmöisessä tilanteessa. Et mä vaikka niinku näen mun kumppanin perhettä, sitten mun kumppanilla on vaikka sisko, kenen kanssa olen ollut yhdynnässä. Mutta on vaan toiveajattelu, enhän minä pääsis niinku seksiä harrastaa koskaan. Yhden kerran meinasin päästä, mutta tiedättekö, mä selvisin puhumalla. Mut joo, mä en tiedä kannattaako tätä edes niinku ottaa esille enää. Luulin pienenä, että suuseksi tarkoittaa samaa kuin suutelu. Iloisena tarhatädille kerroin, kuinka äiti ja isi oli harrastamassa suuseksiä olohuoneessa. Joo, aina ennen kuin mun vanhemmat vie mut tarhaan, ne harrastaa nopea suuseksiä keittiössä ja autossa. Niin kuin ennen kuin ne vie mut sinne tarhaan. Kun mä oon aikuinen, mä haluan löytää pojan, kenen kanssa mä voin harrastaa suuseksiä. Älkää klipatko tota minkään TikTokia out of context. Mut joo, tuo on tämmönen viaton pieni virhe, mikä voi johtaa johonkin sossuilmoitukseen, mut ei se on niin justiinsa. Harrastettiin entisen tyttöystävän kanssa erilaisissa paikoissa panemista. Isoimmaksi salaisuudeksi jäi hautausmaa. Joo, eiköhän tää ollut tässä. Hei, kiitti kaikille, jotka tsekkas. Ja hei, mun viime video oli Storytime-video. Ja mä huomasin, että jotkut teistä missas sen. Ja ei sillä, että mua haittais yhtään, että ette käynyt kattoo sitä. Vaikka mä tein sen teitä varten. No mut hei, joka tapauksessa kiitti siitä palautteesta, mitä olen saanut. Se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace. Moikka.